Muuvaara esittää Musta medaljonki. Osa 1. Näytänköhän mä tarpeeksi hyvältä? Mä olen menossa kosimaan prinsessa Katariinaa. Mutta oi, kuka tuolta tulee? Se on veljeni Bernardo. Anteeksi, onkohan tässä sisäänpääsy tuonne Carabaccion linnaan? Mitä sä täällä teet? Veljeni Lorenzo. Aion kohta paljastaa sieluni herkän vereslihan. Mitä? Päätyös piina, oi Katariina. Aikein tosin, häntä kohta kosin. Mun vuoro on kosia Katariinaa. Mut sä oot kosinut jo Magdalenaa ja Mariaa. Mä oon kosinut kaikkia muita. No niin minäkin. Jos aion jonkun perillisen saada jonkun kanssa kantamaan upeaa Habsenburgin nimeä, niin sen täytyy olla juurikin Katariinan kanssa. Ruoja. Kenties. Kuuletko? Mitä? Ken on tuo ratsastaja, joka tänne täyttää laukkaa paukkaa pitkin solaa kuin etsisi lolaa? Tuli ja leimaus. Se on ilkeä isonen. Ilkeä isonen? Luulin, ettei sellaisia ole enää olemassakaan. Niitä on. Mennään piiloon viikunapuun katveeseen. Mennään. Onko täällä rippikoulun käymättömiä ritareita? Olen ilkeä isonen, painajainen pikkuisten, piinaan ruoskapaukkuen, nahoissaan ne tunteeseen. Ketkä ovat lähteneet tänne näin hiippailemaan iltavuotion ja hiljaisuuden jälkeen? Tulkaa esiin sieltä viikunapuun katvesta. Tai saatte ylimääräisen ulkoläksyn. Okei. Bernardo ja Lorenzo! Laittakaa nämä veljekset sitten tämän iltanjuotiota, niin näette miten tukka palaa. Kalju voi olla ihan hyvän näköinen. Miten voi tulitikulla saada tukkansa palamaan? Ilkeä isonen. Kohtaamme jälleen. Tämä manner on liian pieni meille molemmille. Niin on, ja arvaa kumpi lähtee. Väistäkää nyt minä kosin prinsessa Katariinaa. Kuule, me oltiin täällä ensin. Ja minä olin täällä ihan ekana. Katariina, älä ole diva, tule tornisi parvekkeelle niin kuin punainen viva. En keksinyt muuta. Siis karmeeta lyriikkaa, kun tolleen spiikkaa, niin Katariina friikkaa. Mitä nyt? No, prinsessa Katariina tuolla tornissa. Kaunis, kun nauris, jota syö kauris. Missä? Niin kaunis, että ei paljaan silmän resoluutio riitä. Mitäs pojat? Hei Katariina, katso kun vedän takataskusta kokoon taitettavan netistä ostamani luutun. Hei! Mökipaikan mä mettään raivaan, pesen sen sekä sämpylät vaivaan. Jos vain suostut mun kosintaan, nousee ilosta hiki mun pintaan. Siis brutaalia. Katariina, tässä sinulle aaria. Ensi X-Factor ja nyt vielä tämä. Ei voi olla totta. Katariina, upea suttura, avaa sun nuttura. Mä tulen sinne pitkin lettiä. Ei tarvi enää rakkautta ettiä. Tahta, ei takki auki. Täältä tulee auki, joka susta tykkää. Medaljonki on sulla. Siispä alat tulla. Tahdon Rituolaiseen. Ja nyt heti! Siis
Hetkinen. Mitä nyt? Mitä se tekee? Hyvänen aika! Musta medaljonki! Sain sen äidiltäni! Ja se on minun! Siihen on kirjoitettu kaikkein suurimman rakkauden salaisuus. Ettekä te opi sitä ikinä? Meni kärpänen kurkku. Mä vietän mukanani Toijalaan ja pidän sitä siellä aina tuomiopäivään asti ja siitä ylikin. Kärpänen perä. Joka medaljongin takassa mut ja 0,5 valtakuntaa. Ja me oltais onnellisia aina, kun meillä näkyis kaikki kanavat ja me tiettäisiin kaikkein suurimman rakkauden salaisuus. Äkkiä ratsaile ja ison ilkeän isosen perään. Hopeanuoli laukkaan! Huhuhuhu! Nel ravia ponsandero! Hei, oikaistaan saman kautta! Tehdään isoisen kikka! Hajaannutaan! Hölmät veljekset, ikinä medaljonkia eikä rakkautta! Siinähän onkin kätkeytyneenä tammen katveeseen. Haha, Bernardo ei tiedä, että mie tiedän sen löytäneen tuon turjakkeen. Lorenzo ei tiedä, että mie tiedän sen puhuvan savoa ja et se tietää. Haha, mie hämään sitä isoäidin kikalla. Mie hämään sitä isoäidin kikalla. Ai! Sie kosautit miun kikan. Auttakaa! Apua! Älykkäät veljekset nappaavat minut! Sytyttäkää pojat nuotio! Te olette niin tampioita, mä sidon teidät yhteen köydellä, joka on vahvaa kuin Kaimon sanoma. Myö ei päästä ikinä irti tästä. Puhu suomea! Hei! Mitäs tuo on? Susia! Ja ne haistavat palaneen päänä hattuaksun! Kyllä kalju voi olla ihan hyvän näköinen! Minä ratsastan auringon laskuun mukanani medaljonki! Ja te ette saa minua ikinä kiinni! Vaikka on yö, eikä mulla edes hevosta, kun se katkesi lämärissä! Mut suden! Bon appetit! Mä en tuo omat! Puhu suomeen! Apua! Musta medaljonki jatkuu jälleen huomenna.